Joo, tuli käytettyä tuossa tuon E-mersun EGR-venttiili irti, eli antoi vikakoodia P14, eli 1402. Ja sanomattakin selvä, että tämähän oli aika nokinen. Ja 1402 tarkoittaa sitä, että venttiili ei aukea säädetyssä ajassa. Ja K2R-uuni puhdistusainetta vähän töhäytin pintaa, niin se läksi aika kivasti puhtaaksi. Sitten tuli mieleen, että mikähän tätä käyttää, niin otin tuosta tuon päädystön muoviläpyskän irti. Ja siellä on tällainen mekanismi, että tuossa on nyt jonkinnäköinen sähkömoottori. Käyttää tällaista linkkua, mikä sitten liikuttaa tuossa tuota venttiiliä. Ja tämä hienon näköinen systeemi. Seuraavaksi laitetaan paikalle ja katsotaan, että pelaako, eli hävisikö koodit. Ja tuo sähköpuoli tuossa ainakin aikaisemmin oli vielä ehjänä. Tämäkin nyt näyttää sen verran simppeliltä, että kai pystyy jonkin verran korjaamaan, jos ei mitään ihan radikaalia vikaa ole.